lukeminen. Me tehdään sitä ihan päivittäin. Yes. Mä oon tässä viime aikoina lukenut tällaista kirjaa kuin The Fault in Our Stars. Mä käytännössä luin tän yhdessä illassa. Ja siinä lukiessani mä mietin, että onko olemassa jokin oikea tapa lukea, oikea asento lukea, koska, okei, mä menen johonkin asentoon ja rupean lukemaan. Hetken aikaa se tuntuu ihan hyvältä, mut sit käy jotain tällaista. Ja muutenkin. Kaikki asennot tuntuu hetken päästä tosi semmoinen. Ja sitten hetken päästä se näyttää vaan täältä. Ja sitä kun viimeinkin tuntuu, että sä oot löytänyt täydellisen lukemisasennon, käy näin. Mitä sä luet? Mut kaikista pahinta on lukea nyyhkykirjaa kaverin luona. Mitä sä teet? Okei, kiitos, että katsoitte tän ehkä vähän tyhmänkin videon. Jos tykkäsitte, muistakaa laittaa peukku ylös, että mä tiedän. Muistakaa myös tilata kanava ja laittakaa kommentteihin alas, että mikä on teidän lempikirjanne. Ja onko teille sattunut jotain tällaista? Okei, siinä oli kaikki mun aika tänään. Nähdään taas pian. Hei hei hullut! Hei, mitä sä luet? Tämmöstä kirjaa. Vuh!